mä lähdin silleen siitä, että mun pitää rakentaa tosi pitkälti kaikki alusta, mun oma ajattelu ja miten mä katson maailmaa ja miten mä suhtaudun hengellisiin asioihin ja tuonpuoleisuuteen ja miten mä kohtaan muita ihmisiä ja mihin mun moraali perustuu, mitä mä ajattelen, että tapahtuu kuoleman jälkeen, mitä mä ajattelen, mitä varten me ollaan täällä, miksi me eletään. Kaikki piti lähteä rakentamaan uudestaan, että enää ei ollut sitä valmista vastausta, joka sulle annetaan, vaan sun piti itse pohtia se, että mihin mä uskon, mitkä on mulle tärkeitä arvoja, mitkä on mulle tärkeitä semmoisia ohjenuoria elämässä. Ja no mä lähdin teologiseen, se on aika hyvä paikka silleen ehkä löytää sellaista uudenlaista suhtautumista uskontoihin, että pystyy tarkastelemaan silleen, että minkälaisia kaikkia uskontoja meillä on täällä maailmassa ja mitä yhteistä niillä on ja sitten tavallaan ehkä ammentaa sieltä sitä aineesta siihen omaan ajatteluun. Ja mä menin tosi ehkä toiseen ääripäähän, että kun mä lähdin pois tommosesta uskonyhteisöstä, niin mä aloin elää aikaisin semmoista, että no nyt mä oon villi ja vapaa ja mä voin tehdä just mitä vaan. Ja se meni vähän ehkä silleen toiseen ääripäähän, että sitten ennen kuin se sitten rauhoittui ja tasaantui. Sama elämänkatsomuksen kanssa, että yhdessä vaiheessa mulla oli tosi semmoinen, että mä en kestänyt kuulla mitään tietynlaista semmoista uskonnollista puhetta, jos se oli vaikka jollain tapaa vähän julistavaa tai semmoista, niin se oli mulle tosi, mä olin vähän allerginen sille. Mutta sitten just ajan kanssa, kun on löytänyt sen oman jutun, tosi paljon paremmin myös sietää niiden muiden ajatuksia ja pystyy avoimemmin keskustelemaan ja suhtautuu myös siihen, että muut uskoo ja ajattelee eri tavalla. Ja mä näen sen nykyään silleen, että se usko ja hengellisyys voi olla tosi iso voimavara ja mä kunnioitan sitä. Mutta se oma tie, se on aika pitkä ollut ja se on varmaan myös kesken osittain. En mä tiedä, tullaanko me ikinä täällä valmiiksi. Mutta just se, että on saanut, tärkeintä on ehkä ollut se, että on saanut rauhassa alkaa miettiä näitä asioita itse ja saanut tilaa sille ajattelulle. Ja on saanut jopa, siis just tuntee niitä kaikkia tunteita, vihaa, pettymystä, häpeää, syyllisyyttä, katkeruutta, kaikkea. Ja sitten tavallaan lähteä siitä toipumaan ja rakentamaan sitä omaa elämää uudelleen. Ja myös yksi, mikä on tosi isossa roolissa, on vertaistuki. Että sä just keskustelet muiden ihmisten kanssa, jotka on kokenut samanlaisia juttuja. Niin siitä se lähtee pikkuhiljaa rakentumaan. Ja siksi mä just tässäkin tänä päivänä oon, koska mä haluan antaa mun tarinan vertaistueksi muille ihmisille.